Mitä? Kattokaa vähän itäänpäin, niin mä kattelen vähän tuolta länteen, että näkee vähän kauempaa milloin tulee. Joo. Onks meillä miss radio päällä, niin voidaan huolella siellä sitten. Mikäs meidän kanava on? No minä huutelen sulle, sä kuulet minut varmaan meidän radiossa, niin sähän No, mä oon nyt varmaan siinä 6-6, mä vaihan sen. Check. Siinä se on! Mikä vittu? Oho, nyt lenti verta sen verran, että varmaan kuuli tälläkin puolella joku. Molemmat. Taisi olla siinä. Sehän tuli pikaisesti. Peruutan auton. Tässä oli kyllä mallisuori. No, meinas vähän yllättää. Minusta vaikutti siltä, että tiesulku toimii aika hyvin. Toi. Kyllä se vaan onnistui näköjään. 100%.